Niagaran autuas kohina päässä soi ja oi oi oi. Olen matkalla luoksesi sun. Jumaloin sua enkä tiedä edes miksi. Mulla on kengätkin rikki jo. Taivaalla punaiset pilvet me kauas laukkaa. Come morning we awaken to a garnet colored sky. The mirror cracked and broken, making X's of my eyes. Can't turn. Huutavaata, joka hulluksi saa. Jumaloin sua kuin hölmö ja juoksen pakoon. Oi, oi, Regina, linnan heimo. Mä pilaan sun elämää. The power that protects me is a circle made of salt. But when you come to get me, I won't feel a thing at all. Två ädla konungabarn som lovar varandra sin tro, och den som då skulle svika Päälle mä sain, olin toisien joukossa nappula vain. Töihisi vaan tienaamaan. Kansa tuumaili, onko se totta? Se on arvokas taitone kummeksi. Oho, sano Emeli. There's a light without any heat. It shines just for me, my love. Shines just for me. Ja sain vanhemmilta, niin mä pahoin pelkään. Jos mä hieman varastelin, faija antoi selkään. Rattatattatain, huomata se sain. Sinut ymmärrettiin väärin joka paikassa vain.